moistumaan teille ihmisille ja tervetuloa noin uuden videon pariin. Se on jättäis kuulisi pikkuisen kun tämän hei kurinaan muotoisi tuotteen päällä, kun tää on kuva, kun tää oli lämmin, niin mulla on pakko pitää mun tuottimia päällä, niin se oli tosta videosta tota noin kurinasta. Mutta tässä videossa tosta noin niin mulla olisi tarkoitus unboxita mun niinku tätä sydämenpäivää heti vaan, mikä tän kun mä pyysin mun vanhemmilla sydämenpäiväksi. Niin, niin tota... Ja mua tää tota no niin... Atlikseltä. Ja tota on toi paketti. Tää on tää tota no tässä niinku unboxata. Ja katsotaan mitä siellä on. Eikö se tuo auto? Ovalla tässä näin jo. Noin jo. Noin jo. Okei, eikö se nyt netimen olla paketin tuohon. Tää on vaan pahin paketti vaan niin. Joo. Eikä siis. Eikä siis tota noin niin. Takaisin tuli tää tietty niinku lahjaksi. Eikä siis kyseessä onko tää noin niin siis niinku tuon virtsäksen tota noin niin. No. Tota noin niin kirjasarjan. Ei kuuntele kirjat niin kuina. Kirjat niin kuin tota noin niin kuin tota noin ne viisi osa niin kuin pöytäksi kirjas ja niin kuin tota noin kirjat siis niin kuin tota noin niin tota graafisina novelleina ja sen takia mä hausin tänään, koska mun mielestä tää pöytäksi kirjasarja on oikeesti tää todella hyvä niin kuin tota noin niin kuin kirjasarja. Mä oon kuunnellut tuolta nää äänityöjä tuolta BookBeatistä. Oon niinku kuunnellut nää kirjat. Ja tota, ja siis nää on tuota, niin, tykkään tuloa paljon. Ja sitten siis toi Nissin Busan toi Percy Jackson ja Olympialat sarja on ollut hyvä, on, niin on sitäkin tykännyt. Eli osa, mikä tää niinku sisältää, niin on Percy Jackson at the Olympias, The Lightning Thief, suomeksi Saavaras. Sitten tota noin niin, toi Percy Jackson and the Sea of Monsters, eli tota toi Hirveiden meri. Sitten tota noin niin toi kolmas on tota noin niin toi Percy Jackson The Titan's Curse, suomeksi Titanin kirous. Seuraavaksi tota noin niin toi Percy Jackson and the Olympians, the battle of the labyrinth. Suomeksi labyrinthin taistelu. Ja viimeisenä on Percy Jackson and the last Olympian, eikä oliko se muistaakseni Suomeksi viimeinen taistelu. Ja siis joku siis sen takia, kun mä hankin noita graafikasta, niin kun on netissä näitä kuvia tästä, näin tästä graafisesta ulkona, tästä mikä on näitä, niin tää on musta todella hyvän näköistä. Hyvän näköistä, visuaalinen tyyli on näissä olisi hieno. Mä tykkään näistä, mitä näyttää,
itse asiassa niin nämä, niin ensin kiltti on kannetti sun muuta. Niin. Tää Pelisäksyn kirjasarja. Siis toi Pöysi itse otin tota pääosassa. Niin siitä, on jatkettu tota noin niin. Niinku tossa vuosi sitten Jenkeissä ja tämmönen alu Suomessa niin jatkettiin kuudennella kirjalla. Mut siitä ei vielä graafis novelli oo tullu vielä ja niin pitäis tulla kolme lisää ja kaksi lisää vielä niin pitäis olla lopulta niinku yhtä kasvikirja pitäis olla ainakin. Ja tuota, se seuraava osa julkaistaan Jenkeissä, jos mä oikein ymmärtänyt, niin ensi syksynä. Mutta mun mielestä tota, noin pystytäkseni noin kirjasarja on oikeasti tota, noin, niin, todella niin kuin, se on hyvä, se on oikeasti todella hyvä. Niin, kun, ja yhdistää mun se todella hyvien kirjailijan hyvin valintaan. On todella hyvin yhdistämään Kreikan mytologian ja nykymaailman. On todella hyvin onnistunut ja hänellä on muitakin tähän sarjaan liittyviä. Yksi aina mistä niin myöskin Pöysi on niin yksi päähaamossa se niinku Magnus James. Mutta jos se yhtään kiinnostaa. Ja siis te kiinnostaa siitä, että niin se on suosittain oikeasti hankkeemaan ja kirjoittaa käsissä niin kuin. Näistä muutenkin ollaan julkaissut graafisia novelleja, mutta niitä mä en ole hankkimassa. Koska mä haluan hommata, niin jos mä päätin, että mä hommaan yhden näistä, niin mä hommaan tämän alkuperäisen tämän Pöysi Jacksonin niin graafisia novelleja. Muut mä tuun lukemaan netistä. Mä oon laittamassa joo, mutta mä tuun lukemaan, niin kuin netistä. Mutta ei tässä oikeastaan sen enempää. Että kiitos, kun katsoitte videon. Näin taas joskus tyypit. Siihen asti se olisi. Morjens.